hård magar. Hej! Snälla kolla, vi har fixat. Dos, vengo, taco! Bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat, make me. Ska jag vilja hacka så ska jag steak. Men det är ju lite tråkigt att se på den här steaken. Så därför ska jag väl ha lite technomusik. Malaköti. Oon nyt 13 tänä päivänä, oo kyllä loistava. Onks se päivä pahana? Älä itke, alkaa rakasta. Karismaattinen roskakori. Piazza Italiassa on tori. Maanantaina ja suppariläivä. Tänään on hupparipäivä. Hupparipäivä, kaikki nyt räivää. Elämä vaan ja nyt tanssimaan. Hupparipäivä, kaikki nyt päivää. Rasvaton kermaa ja loppuva. Succén med Genie Bra och Erbra kommer nu jättebra. Marknadens största BH. It's been waiting for you, welcome to New York, welcome to New York.